tässä löytyi kamaa. Löytyikö masterpallo? Oli. Ei. Se on ollut 25. Kaksi ultrapollidia. Repeat boldis. You got the rapidas. How about get good? Pakkaa ja... pokeja. Hetkinen. Iron Swore. Musta ottaa no, itse tumpata näin joskus. Tänne. But wait a second. Koska siellä oli Iron Sword. Eikös nyt vaan voi trapata niitä? Ei mun mielestäni. Hämmeheitä se voi, mutta siihen se sit jääkin. Saaks rapides sii tos vierekkä? Onks minä voisin rekata ne vaan äkkiä tässä? Niinpä. Just wreck em. Niin, kangaskaan. Oliks mun kangaskaan? Muista tuos Snorlax. Sen itse asiassa vois kokeilla. Mutta Nidorina ois yks patsi. Mä varmaan kehitän Nidoranista. Norrax reivaa. Rapin sai 7 leveliä tosta. Anne. Go Prochu. Go Rapi. Rapi dash, get prepped. Please. Tulee milli hela. Tää vittu, miten tää saa inferno? Tot. Goddammit. One more level. Tahtoisin vain yhden levelin. Minnattak. Snorlax, you piece of shit. You gonna get wrecked. Mä kävin ihan heidän allaamassa. Dragon Rage. Ratiini, kahdesta tappelusta sai 11 leveliä. Jep. No ehmi päivä. Tackle that bitch. Heavy ball. Eiks tää 25 muuttunut tota Dragonairiks? Oliko se 36? Mä en tiiä. En muista. Jompi kumpi. Jos nyt olisi bosseja tai... You captured Snorlax, yes. Vasta nyt. Nyt vasta. Mikä sinä olet? Kasuaali va? Erittäin kasuaali. Suoli. Hei. Hitmonchan haluta pelata. Vittu jätkä varmaan pelas Dark Soulsinkin easillä. Easy. Mä itseasiassa ootan siihen, että siinä tulee nyt PCL se modi, mikä tekee sit hankalemman. Oh voi. Va ostaa Dark Souls kokoosta. Ostan. On ennakkotilattu. Ei oo vielä, kun ei oo rahaa. Squeak, rotta ei oo kyllä mullakaan paljon. Mun tili 20. Pokeball, dustball, go! I want my Hitmonchan, moi. Mä näen sun seksikkäs naamassa. Per gonna fucking kill your family. Good. Please, no. Don't happen my Hitmonchan. You got that Hitmonchan. Paska. No, mä voin hakata sun mun hienolla Iron Swordillani. Come back here, bitch. Sorry, gotta go fast. Matchupi hyökkäs mun kimppuun. Nyt se kuoli. Just thinking of going fast. Charmeleon. Usup. Tää oli viisinkin pitäis napata. Perkele. On jo. Vittu. Tiedän. Mä mukkikin. Smuk. Ja Grimer. Ja Arbok. Tuti. Ja Ekans. Ja Tauros. Ja Snorlax. Ja Charizard. Ja Trantini. Kaksi masterpalloa. Vaan. Ja sun enemmän pitäisi olla. Joo. Get wrecked. No, ehkä teillä missas. Nyt paras sektiinkin tarvitsee. Joo, viisingin skippasi. Sieltä, se oli paralysoitunut, se oli milli HP:ta, oli yö, mä etin Duskballin, ei se skippa. Jep. Se oli mun vikavitun Duskballi, persein homo. Ähä. Selvää vittuilua. Great ball, mies sinä sitten. Nyt Charmilla alkoi kattelemaan. Ei se viisingas siellä, vitu homo.
Niinpä. Ei se skippa siitäkin. Ultra Ball. Se nyt menis. Come on. Come on. Ei, se skippas Ultra Ballista. Vitun mulkku. Ähä. Ei se ole paska. Go. Pek. Joo, se kohtasi niin ihan. It's super effective. Silti se. No vittu, se kauan se kesti. Onko ball? Dust ball. Tässä nyt vielä. What the hell? Gonna use Ray. Fucking bullshit. Juus. Tatiini on 2-4-3. Tää ei toimi. Jep. Ja se meni ohi, what? You got that minute. Minä on muuten. Koska olen laista kehittämään. Dive Qualli se tuskin menee. Easing it. Okay. Fucking vittu. Trottini! Kuole sitten, saatana. Trottini. Saatana. Pek. Charme loppi Flame Burst. Mm. Jaha, Weezing tappoi itsensä. Käytti self-destruct. What is this bullshit? Burseed. Meni vittu toi tehdä. On se mukava, kun näkee kaikki Charmelit ja nämä vittu 2 vuoden päästä, kun... Saatana näkyy vaan se liekki kaikkialla. Fucking Weezing. Kaikki FR-rotat. Sipää hommat. Jotenkin bosseja kaikkialla, kun lennään tästä. Tulis vaan bosseja. Sais ainakin Dratini kunnolla leveleitä. Pitäis kettää omaa nyt jotenkin. Vai has it. Miten on aihepukki? Esimerkiksi siitä. Aapok. Aakubone. Ei vittu, onkin Marolle. Di. Tappaks on 44 leveli, niin... Ainakin sopivasti leveleillä. Jep. Intekke saatana sitten tumaa. Vittu on kreivi. Näin. Ei. Patsi niin, mulla ei mitään mihin napata tästä vitun eksikyteeltä, niin fuck. Nää. 26. On mun 2 Ultra Ballia, mutta... Meillä tuossa äsken oli bossi, mutta sama. Neljänen rekaan, niin sitä tietysti se on yksi mahdollisuus. Jep. Mä olkkaan. Puoli. Kyllinen. Tää on Dive Ball, voisin kenttää Horsiin tai Sea Kingiin. Kyllä puuttuu vielä. Vesipokemonista, muuten on kaikki. Epi. Tää Horsaa tässä Sea Kingiin. Mulla on Lapras, mulla muistaakseni oli. Kyllähän sulla sellainen. Viking ja Horsi. Ja Dratini ja nämä. Masterpallo. Musterball. Vitun muhti, lopetan noita. Fuck you piece of shit. Oh, vai pitäisikö lähteä etsimään fossiilia? Ehkä. Ehkä. Mä en fossiilia etsimään, niin siinä 2 vuotta. Vähintään 2 vuotta. Vähintään. Super effective. On yllättävä. Hit miss it. Noniin. Safari booleja. Fury attack. It miss. To vähän stompataan. Hyvät diskonektia tulee takaisin. Onko? Okay. Mitäs Safari Balli tarvitteeko sen jaa? Oh for fuck's sake. 4-5 chapters. Ainakin Wikin mukaan, mutta... Joo. Ei pysynyt väliä. Mietin vaan, että nekin tulee siihen. Infor. Kaikki muut Pokemonit kaapattu paitsi nämä... Legendaariset. Se on Slowpoke. Sitten alkaa se vittumaisin kohta. Tää vaan bosseja ja näitä legendaarisia yrittää etsiä. Ja fossiilit. Vai sanat se just näin.
Magnitude. Ja joku laittaa mulle Steamin siihen Steamin. Noin. Goddammit. I ain't even mad. Niin vittu mä lähdin. Ai niin. Voiks joku tulla tänne mun keskipaikkaan? Mä voin tulla. Mä oon tässä lähettyvillä. Joo. Koska. Mä tota... saan sen mad champin sitten kun vaihdetaan. Kyllä. Alkaa kuolvarastot loppumaan. Joo. The fuck it kans. Sitä ennen mä hakkaan. Ekans. Täällä ei oo rare candy täytä paikassa. Punane. No. Pokepalloja. Infomasterpallo. Plus 7 levona. Se on ihan ok. Melkein yhdellä taklella tappoin sen. Mikä Pokemon? Umbreon. Mä oon tällainen Umbreon sulla. 5-7. No, mun Blastoise on 5-7 myös. Vitusti TNT. Love Ball Lidi. Netball, Level Ball. Toi on Power, Angler, Repeat Ball Disc, vittu. Nyt mä sain luutattua sen. Se oli tän basein lähellä vielä kaiken lisäksi. Joo. Joo. Mä olen valmis. Oh shit. Sä oot tolla se. Jepin. Jee. Takas. Jee. Yeah. Jee. Yeah. Oho. Tuo. Jee. Yeah. Jee. Yeah. Kato, äsken tää timantteja löysin. Nope. Vittu, että olisin itkenyt, jos olisi tätä... Mitä muuta tykkäät ton meidän myyjän nimestä? Mä olis huomannut, mikä se on. Se nimi vähän tykkää olla kyllä tuolla sisällä, mutta... Terveellisessä nimisellä nyt on. Horetse. Risa. Niin vittu, olisin itkenyt ihan saatanasti, jos olisin löytynyt timantteja silloin, kun löysin se ekan rotiini. Chancy. Jenki tarttis vittu. Se olis tässä ulkopuolella heti. Sulla on jo. Mulla on jo chancy. Perkele vai. Mullakin on. Onko mulla mitään chancy? Eiku ei olekaan. Never mind, se onkin mun. Ei sulla oo mitään chancy saada sitä. Ei niin. Kangaskaanikaan mulla ei ollu. Shit. No me katsotaan, ei pistä tappelua. Vittu mä oon 18. Magnitude OP. Katsotaan sitä. Don't kill it! No. Chanchi. Safari ball, go! Meneekö? Mennään sitä pokepalloa, fuck. Mun näkyy, et sä oot tossa mun niinku sisällä. Chanchi doesn't give a flying fuck ja lähtee pois. Premier. Mä estän sitä. Mä menen seiso sen päälle näin. Nyt se on puskas. Vittu. Escape. No se. Webin! Mä oon sen päällä. Et go. Heit mennä sen pallon. Mä istun tässä sen päällä, niin se ei pääse pakoon. Oh yeah. Nuu, tuo on sininen bossi. Katsotaan sen. Sillä vaan kun stappelet sitä, mä käyn hakkaan tän bossin tässä sun takans. Joo. Stappele! Täällä on rattikeitti sininen. Nyt Raihorn tuli eteen ja tappelee mun kanssa. Eikö se oo mukava? Mä kun yhti taas pitkälyt vasta, niin mä heitin sen ohi ja oon sen heavy dash. Come on, mä en näe Charmelonin silmiä, vaan mä oon tappassa. No, hyvä. Come on, jäänyt se pitun paikka. Oho! Se pudotti Choice Spectacles, Netball Lidin ja... Mitä muuta se pudotti? Toi se Divebollin, okei, okay, yes. Mä saan jotkut vihmeen lasit näille Pokemonille päähän.
hänen pitää. Joo, mä en tiedä kans mitä se tekee. Mä kessaan ennen aikaisemmin. Mä taittaa nostaa special attack, jos muistelen oikein. Okei. Okay. Wow, tää oli ekan sellanen Voltorbin pää. Hiilataan toppi sieltä. Kuka ei tarvitse hiilaa sitä. Chanssi, jumalauta. Pepe toppiin. Moonball, go! Jos se siihen jäis. Ei jää. Sieni käytät tota mun stoneen. Vittu samaan tien pois. Tää vittu. Shit. Mä käytän vittu noehmipokkeen pallon siihen, koska fuck. Varmasti, ketä safaripallo on sulla on? Onhan. Kangaskaa. Kangaskaa. Slämällä tapasta Pikachu, hyvä, no, joo. Thunder Wave. Hei, mut drop jäi vielä poimimatta jotain sit vitun bossista. Shatana. Tuon leijuu jotain ilmassa. Chris ois melkein saanut. Mitä mä heitän laukkoolin siihen? Scratch. Hei, se on safari pallo. Nyt jumala. Scratch. Näyttää fastballidiltä. Duskball go. Duskball go. Sitten on dead. Jep. Aivan muuten ei muuta vaan vieläkään ja... No. Come on. Come on, you piece of shit. Yes. You got tuonne kangaskaan ja Raihon heti hyökkäskimppuun. Mä kerkin tapelan Raihon. Spare off hyökkäskimppuun, sen voi hakata. Slam. Mihin vittu se fastballidi hävis? Kerkis se despawnella? Voi olla. Slam. Pikachu, miten sä voit mennä ohi tuosta saatan spearovista? Koska se voi. Ei, miksi mä tein näin? Slam. Box. Noin. Okei, tää on taas pelkää. Aha. Tappelee kerskinä. Ja Raihorn alkoi aukomaan. Vittu, Elenirvoa. Get wrecked. Noin. Yes. Thunderbolt. Pikachu piti sen. Tällainen isku sinne. Sä on joku antanut olla tässä luolassa. Ei kai. No se kerkes despawna tässä vitun satanan lidi, ku homot ei osannut. Ähä. Sataan Raihon nökkää kimppuun ja kaikki jäkkää kimppuun yhtä aikaa, niin pääs poimimaan sitä. Mä sille, että no fun allover. Jep. Confusionilla aina iskee itteensä. Eipä ainakaan enää osu itteen. Heti kun yhden kolpatin hakkasin, niin heti toinen tuli perve. Ai. Kolpatit on kusi päähomoja. Ne on pahempia kuin tsupalit. Ne tsupalit en näe yleensäkään päälle, mutta vittu, että nuo kolpatit käy. Jep. No what's up, Nick? Opa! Hyvä kärsää huus. Ootko edes miten kaukaa spawnista? Katotaas. Kirsan päässä, mut mulla on fiilen ovi, millä mä voin lentää sinne. Mitä Farfetch? Halusin vain kuolla. Mä en pysty diilaamaan sen kanssa. Come on. Can't deal with it. Yes. Come on Farfetch, mä en nyt sinne pokepalloissa tullut, kun on niin hyvä. Hyvä tarvit Farfetched. Ani Elektabaski tarvitsee, vittu. On joo.
Niin on mullakin. Vai oliko? En muista. Why aren't you in the cool gang? What are you? Sulla ei olekaan oma nyt e-finish. No, ehkä sulla on kahta masterpalloa.